Mä näin tänään Facebookissa, kiitos Jeesus, että siunaat ja anteeksi mun ylpeyteni, aamen. Mä näin tänään Facebookissa semmosen videon, jonka mä jaoin sitten saatesanoina uskovien ryhmiin ja mun ja vaimoni Piritan seinälle. Siinä videossa jossain päin Suomea, jossain paikassa, jossa on tommosia omakotitaloja, niin kuin tuolla ylhäällä videossa näkyy. Siellä meni harvakselta autoja, siellä on kävelyteitä ja tai olikohan siellä edes kävelytie, vaan taisi olla autotie. Jossain maalla, joka tapauksessa. Mies käveli koiransa kanssa. Ja siellä kaukana, jossain 100 metrin päässä, oli susi. Tää koira oli remmissä tällä miehellä ja se susi jolkutteli siellä eteenpäin asutusalueen keskellä. Ja kun se näki tämän koiran ja tämän miehen, niin se susi kääntyi ja tuli lähemmäs. Ja koira haukkui kovasti ja mies oli vähän huolissaan tietysti koirasta, ehkä jopa omasta hengestään. Ja se susi tuli koko ajan lähemmäs. Tämä video kesti ehkä 4 minuuttia. Ja susi pyrki tulemaan koko ajan lähemmäs. Se oli siinä 3 metrin päässä lopulta siitä koirasta. Ja se koira olisi halunnut mennä sen suden kimppuun. Tai sitten se kovasti haukku. Ehkä se halusikin vaan juosta sen perään. Susi on tosi ovela eläin. Jos tämä koira olisi ollut vapaana, niin tämä susi olisi juossut sitä koiraa karkuun ja koira olisi juossut sen perässä. Ja susi olisi juossut metsää ja koira perässä. Ja tämä ihminen olisi jäänyt täysin avuttomana katsomaan, kun koira juoksi suden perään metsää. Ja koska susi on peto ja villieläin, ei tällä koiralla olisi ollut mitään mahdollisuuksia sutta vastaan. Ja se koira olisi tullut sille sudelle ravinnoksi. Susi on niin ovela eläin, että esimerkiksi koulutetut koirat, jotka on koulutettu esimerkiksi tuommoiseen koiravaljakkoajeluun, niin, jotka on koulutettu olemaan isäntänsä lähellä, myös vapaana, niin susilauma saa tästä laumasta, jos ne on vapaana siinä, vaikka koiravaljakko yöpyy metsässä, niin susilauma saa ajoittain myös näistä koulutetuista koirista yhden koiran pois sinne susilauman lähelle. On tapauksia, jossa sudet on lähettäneet kiimassa olevan naarassuden sinne koiravaljakon lähelle ja ne uroskoirat on haistanut kiimasen koiraeläimen siellä. Ja tätä kutsua ei edes koulutettu koira voi vastustaa. Ja siitä koulutettujen koirien laumasta on yksi antanut periksi vieteilleen ja lähtenyt metsään ja tullut syödyksi. Minulle tämä video tässä, jossa susi tuli koko ajan lähemmäs, mutta koira oli remmin päässä. Susi edusti saatanaa, joka kiertää meidän ympärillä kuin kiljuva jalopeura. Tämä susi kiersi sitä miestä ja sen koiraa tosiaan 3 metrin etäisyydellä. Ja odotti, että jos toi koira nyt pääsee irti, niin mä lähden karkuun ja juoksen metsään. Ja toi koira juoksee mun perässä ja mä saan siitä itselleni ravintoa. Se yritti saada koiraa kovasti perään. Mutta kun koira oli remmissä, niin koira ei päässyt. Susi siis edusti minulle tässä videossa saatanaa ja koira uskovaa, remmi Raamatun ilmoitusta ja ihminen Jeesusta. Raamatun ilmoitus on, että Jeesus rukoilee isänsä Johanneksen evankeliumissa, että pyhitä heidät totuudessa.
sinun sanasi on totuus. Eli me pyhitymme Raamatun ilmoituksessa vaeltaen. Ja Jeesus käskee Johanneksen evankeliumissa 14 ja 15 pitämään hänen käskynsä. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Se, joka minua rakastaa, pitää minun käskyni. Se, joka minua ei rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Eli kun Jeesus, me vaellamme valossa, me vaellamme Raamatun ilmoituksessa, ja silloin Kristus puolustaa meitä saatanaa vastaan. Silloin se remmi, joka oli tämän ihmisen kädessä, on Raamatun ilmoitus, joka ei päästänyt sitä koiraa pidemmälle. Ei yhtään pidemmälle, kun se ilmoitus antoi periksi. Ja siksi sen koiran henki säästyi, koska se mies piti siitä koirasta huolen ja piti remmistä kiinni. Se koira olisi nyt entinen koira, jos se mies olisi päästänyt remmistä irti, tai koira olisi päässyt remmistä irti, tai sille ei olisi ollut edes remmiä. Eli näin tärkeää meidän on vaeltaa Raamatun ilmoituksessa, koska muuten meillä ei ole mitään saumaa saatanaa vastaan. Vain Jeesus voi pelastaa meidät saatanan kynsistä, koska sinä tai minä eikä Hentun Liisa voitettu saatanaa ristillä, vaan siellä voitti hänet vain Jeesus. Ja siksi meidän tulee valtaa hänen tahdossaan. Ja tässä videossa siis Raamatun ilmoitusta edusti se remmi, jota pidemmälle se koira ei päässyt. Ja muuten se olisi tullut suden syömäksi. Raamatussa sanotaan palkkapapeista näin. Kun susi tulee, niin palkkapappi juoksee karkuun. Tässä samassa kohdassa Jeesus myös sanoi, että hän on se hyvä paimen ja hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä. Ja ne, jotka eivät ole hänen lampaitaan, he eivät hänen ääntään tunnista. Ja kun palkkapappi, joka rakastaa enemmän seurakuntaansa ja palkkaansa kuin seurakuntalaisiaan, saatika sitten Kristusta, kun tällaiseen seurakuntaan tulee susi, niin tämä palkkapappi juoksee karkuun. Palkkapappi rakastaa enemmän ystävyyssuhteita ja seurakuntaansa ja palkkaansa enemmän kuin niitä seurakuntalaisia. Kun seurakuntaan tulee riita, niin palkkapappi ratkaisee tämän riidan puolueellisesti. Ei Raamatun ilmoituksella, eli Jumalan tahdolla, vaan puolueellisesti, koska hän saa palkkansa seurakunnalta ja pelkää, että jos mä nyt ratkaisen tämän niin kuin Jumala tahtoo, niin minä ratkaisen tämän niin, että minun ystäväni joutuvat riitoihin minun kanssani, seurakunnan johto joutuu riitoihin minun kanssani, koska minä puolustan Raamattua. Ja siksi minä puolustankin minun ystäviäni. Eli kun seurakuntaan tulee pieni seurakuntalainen, jota paimenet kohtelee Raamatun vastaisesti, niin Raamattu ilmoittaa paimenten teot synniksi. Ja silloin, kun tämä pieni seurakuntalainen alkaa nuhtelemaan paimenia Raamatun ilmoituksella, on nuhtelijan puolella Jumala. Ja kun palkkapappi asettuukin seurakunnan paimenten puolelle, on palkkapappi lähtenyt karkuun sutta. Ja tällaisista palkkapappeista ja vääristä profeetoista Jeesus käyttää nimitystä susi lammasten vaatteissa. Eli palkkapapista on tullut itsestään susi, koska toimii Jumalan tahdon vastaisesti ja eksyttää seurakuntia ja puolustaa synnillä lähimmäisiä kohtelevia paimenia. Jeesus sanoo Raamatussa, että rakastakaa niin kuin minä rakastin, ja antaa meille omalla esimerkillään ja omalla vaelluksellaan esimerkin, kuinka meidän tulee lähimmäisiämme rakastaa. Ja silloin me rakastamme rakkauden kaksoiskäskyn mukaan. Eli ensimmäisenä hän, eli Kristus, hänen tahtonsa, hänen käskynsä, eli Raamattu. Ja sitten vasta on itseämme ja läheisiämme. Jos seurakunnassa saa tehdä syntiä ja sen paimenet seurakunnassa ja johto hyväksyy, niin tällainenhän tuo
vakavia riitoja seurakuntaa, kun he, jotka synnistä nuhtelevat Raamatun ilmoituksella, ovatkin väärässä, vaikka Raamattu on heidän puolellaan. Raamattu on muuttumaton Jumalan totuus, ja siksi meidän vaelluksemme tulee muuttua sen kaltaiseksi, koska Raamattu ei muutu. Jeesus sanoi evankeliumeissa, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä olen tullut ja puhunut heille, ei heillä enää ole mitään, millä syntiään puolustaisivat. Jeesus puhuu omista sanoistaan, omasta puheestaan, eli Raamatun ilmoituksesta, jossa Pyhä Henki ilmoittaa synnin synniksi. Ja koska se ilmoitetaan Raamatussa, ei kukaan, joka tekee Raamatun vastaisia päätöksiä ja valintoja ja tekoja, voi mitenkään tekojaan puolustaa, koska Jumala seisoo Raamatun takana ja on silloin nuhtelijan puolella. Ja koska Jumala on uskollinen itselleen, on hän uskollinen sanalleen. Kun Raamatussa sanotaan, jos me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen. Se tarkoittaa, että koska hän ei voi itseään kieltää, se tarkoittaa sitä, ettei Jumala kiellä omaa sanaansa, koska muuten hän ilmoittaisi valehtelevansa Raamatussa. Jumala on siis uskollinen sanalleen. Nyt mä joudun etsimään, mitä muuta mun piti tässä sanoa. Kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Kun seurakuntaan tulee riitoja, niin se pitää ratkaista aina Raamatun ilmoituksella. Se on Raamatun selkeä ilmoitus, että antakaa pyhien ratkaista riitanne. Ja silloin pyhät ratkaisevat sen Jumalan tahdolla. Ja kun Raamatussa sanotaan, että älkää viekö veljiänne oikeuteen, vaan antakaa pyhien ratkaista se Jumalan tahdolla, ja Jumala auttaa pyhiä. Tässä ilmoitetaan meille se, että nuhdelkaa niistä teoista, jotka ovat Jumalan tahdon vastaisia, eli Raamatun ilmoituksen vastaisia. Raamatussa myös sanotaan, että jos joku veli tekee sinua vastaan syntiä, niin nuhtele häntä kahden kesken. Ja jos ei hän sinua kuule, hae yksi tai kaksi todistajaa, jotta kaikki tulisi todistetuksi kahden tai kolmen sanalla. Ja jos tämän synnintekijä ei kuuntele näitä kahtakaan, niin kerro koko seurakunnalle, ja jos ei hän seurakuntaakaan kuuntele, niin suhtaudu häneen kuin publikaaniin ja pakanaan, eli uskosta osattomaan. Ja kun me joudumme nyt suhtautumaan siis riitelijöihin, jotka riitelevät Jumalan tahtoa vastaan, nuhtelijoita vastaan, niin kuin pakanaan, niin silloin Raamatun ilmoitus ilmoittaa, että silloin ei ole enää kyseessä uskova. Ja tällaisen veljen, joka sanoo seuraavansa Kristusta, mutta ei seuraa hänen tahtoaan, niin saa Raamatun mukaan viedä oikeuteen. Koska hänet on todistettu uskosta osattomaksi. Hän ei aiokaan luopua vääryyden töistään, vaan ilmoittaa ne Jumalan tahdoksi, vaikka Raamattu puhuu vastaan. Kun Paavali sanoo, että kuinka siis on, saammeko me tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armonnalla. Pois se! Ettekö tiedä, ketä palvelemaan te antaudutte sen palvelijoita te olette. Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai vanhurskauden elämäksi. Tässä siis on kyse siitä, että jos me emme tee parannusta meidän vääryyden töistä, joita me teemme lähimmäisiämme kohtaan, me olemme joutuneet armon alta lainalle. Olikohan se Jaakobin kirjeessä, jossa asia sanotaan näin? En minä ole kirjoittanut teille siksi, että te ette voisi maailman kanssa olla tekemisissä, että sanoituisitte irti kaikista, jotka tekee huorin ja varastavat ja ovat juoppoja. En minä siksi teille kirjoittanut, silloinhan te joutuisitte lähteä pois maailmasta, vaan minä kirjoitin teille siksi, että jos joku, jota kutsutaan veljeksi, eli
on uskovainen, niin tekee syntiä siellä seurakunnassa. Menkää ohi vaan. Tekee syntiä seurakunnassa toista seurakuntalaista kohtaan, niin poistakaa sellainen seurakunnasta. Sillä eihän minun tehtäväni ole tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella. Jumalatuolit tuomitsee ulkopuoliset. Vaan tuomitkaa heitä, jotka ovat sisäpuolella, eli armon alla. Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Eli armon alta lain alle, sinne missä Jumala tuomitsee. Jumala ei tuomitse nöyriä, jotka ovat nöyriä hänen sanalleen. Eli tahtovat koko sydämestään luopua kaikista synneistä. Hänen tahtonsa hyväksi, kuollen omalle tahdolle ja lihan tahdolleen, omasta tahdostaan, hänen tahdon hyväksi. Tämä on kilvoittelua. Ja silloin me emme hosu niin kuin ilman hosuen, niin kuin palkkapappi hosuu ja on puolueellinen opetuksessa. Eli asettuu synnin tekijän puolelle, jos nyt sellainen tilanne sattuu olemaan, että nyt pitäisi asettua, koska seurakunnan silmää tekevät sattuvat tekemään syntiä. Silloin tällainen pappi hosuu kuin ilmaan, kilvoittelee, juoksee kuin ilmaan hosuen. Koska ottaa oppeja milloin mistäkin, eikä pysy uskollisena Raamatun ilmoitukselle. Mutta kun me kilvoittelemme ja pysymme Raamatun ilmoituksessa, me juoksemme suoraan. Ja juoksemme niin kuin hän, joka saa sen voittoseppeleen. Koska me emme juokse kilvoitellen niin, että me otamme oppeja milloin mistäkin, vaan pysymme Raamatun ilmoituksessa järkähtämättä. Ja kun meille ymmärrys annetaan, että tässä minä olen ollut väärässä Jumalan tahdon suhteen. Paavali opettaa, että jos me kävelemme samaa tietä ja meillä on tämä yhteinen mieli, puhuu nyt pyhän yhteydestä, ja yhteinen mieli on pyhän hengen moraali, jonka hän ilmoittaa Raamatussa. Niin jos te jossain kohdin olette keskenänne eri mieltä asioista, niin jos te olette nöyriä Raamatun ilmoituksen edessä, on Jumala ilmoittava siitäkin asiasta, kuinka asia hänen mielestään on. Ja silloin hän puhuu nöyrille, koska ylpeät eivät ota Jumalan puhetta vastaan, vaan järkeilevät Raamatun ilmoituksen. Ja kun Jumala puhuu nöyrille, jotka ovat eri mieltä jostain asiasta, eli on tullut riitatilanne, niin Jumala puhuu aina Raamatun sanan mukaisesti. Ja vain nöyrät voivat ratkaista Raamatulla riitansa. Koska silloin, kun se ymmärrys on annettu ja Raamattu selkeästi todistaa, että tämä on tässä riidassa Jumalan tahto, niin jos se toinen väittää jotain muuta kuin mitä Raamattu aukottomasti todistaa, niin hän on ylpeä ja hänet on osoitettu uskosta osattomaksi. Eli mun pitää nyt muistuttaa siitä Raamatun kohdassa, että jos veljesi tekee syntiä sinua kohtaan, niin ota kaksi todistajaa, sitten seurakunta, ja sen jälkeen, jos ei vieläkään kuuntele, niin suhtaudu häneen publikaaniin ja pakanaan. Uskosta osattomaan. Meidän tehtävämme on vastustaa saatanaa nöyrinä, nöyrtyneenä Jumalan väkevän käden alle, ja me emme voi tehdä sitä mitenkään, jos emme ole nöyriä Kristuksen edessä, ja silloin me olemme nöyriä Raamatun ilmoituksen edessä. Eli vaellamme siinä ja haemme sieltä oppimme ja vastustamme sillä ilmoituksella saatanaa. Niin Kristuskin teki, kun saatana tuli, kun Kristus paastosi sen 40 vuorokautta. Ja saatana tuli ja yritti saada sen muuttamaan kiviä leiväksi ja hyppäämään jyrkänteeltä alas, jotta enkelit ottaisivat hänet vastaan. Niin Jeesus sanoi aina saatanalle vastaan, kirjoitettu on. Eli turvasi kirjoituksiin. Ja näin meidänkin tulee tehdä. Tämä on Jeesuksen esimerkki siitä, kuinka saatanaa vastustetaan, ja silloin me vastustamme saatanaa kirjoituksilla. Ja jos me poistumme kirjoituksista, on tämä susi, joka kiertää meidän ympärillämme kuin kiljuva jalopeura, saanut meidät lankeamaan. Ja Raamatussa sanotaan, se joka luulee seisovansa, varokoon ettei lankea.
Eli jos me ajattelemme, että me olemme jo taivaassa, koska sanon uskovani Kristukseen, niin me olemme pahasti väärässä, koska me olemme varomattomia. Ja jos me olemme varomattomia, me tulemme kaatumaan, eli lankeamaan. Ja silloin siitä lankeamisesta pitää tehdä parannus. Eli siinä videon sanomassa susi, joka tuli 3 metrin päähän tätä miestä ja sitä koiraa, ja se halusi sen koiran itselleen ruuaksi, se edusti saatanaa. Koira oli seurakuntalainen, joka ei päässyt yhden askeltakaan pidemmälle sitä sutta kuin se, minkä se remmi antoi periksi. Ja se remmi oli Raamatun ilmoitus, ja ihminen sen remmin päässä oli Kristus. Me saamme mennä vain niin pitkälle, kun Kristus antaa luvan, ja silloin me menemme vain niin pitkälle, kun Raamattu meitä antaa mennä. Sillä kaikki, mikä on Raamatussa kiellettyä, tulee olla myös seurakunnassa kiellettyä, eli siitä pitää tahtoa eroon ja myöntää se ihmisille ja Kristukselle. Ja kaikki, mikä on sallittua Raamatussa, tulee olla myös sallittua seurakunnassa, sillä jos me kiellämme jotain, joka on Raamatussa sallittua, ja me sanomme, että noin sä et saa tehdä, niin me tulemme tuominneeksi ihmisiä. Mutta nuhtelu ei ole tuomitsemista, vaan se on takaisin Kristuksen rakkauteen kutsumista, eli hänen käskyihinsä kutsumista. Ja silloin me varotamme Jumalan tuomiosta, varotamme luopumuksesta, varotamme, että nyt sinä olet matkalla luopumukseen. Jos sinä tuosta synnistä parannusta tee, jota sinä nyt lähimmäistäsi vastaan kohtelet synnillä, niin sinun pitää suhtautua kuin uskosta osattomaan. Näin Jeesus sanoo Raamatussa, ja näin Jeesus siis silloin sinun suhtautuu. Ja niin meidänkin tulee suhtautua. Sillä se talo, jonka Kristus rakentaa, sen talon Kristus rakentaa omien sanojensa varaan, eli Raamatun ilmoituksen varaan. Yhdessä meidän kanssa, vain nöyrien kanssa Jeesus toimii yhteistyössä. Sillä he ovat nöyriä hänen edessään, hänen tahtonsa edessä. Jeesus sanoo Matteuksessa, että sitä miestä, joka kuulee nämä minun sanani, kyse on Raamatun opeista, kaikista, on verrattava viisaaseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, ei se talo sortunut, sillä se oli kalliolle rakennettu. Mutta sitä miestä, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on kyse siis teoista. Usko ilman tekoja on kuollut, usko ilman nöyryyden tekoja on kuollut. Koska jos me emme ole nöyriä, me olemme tottelemattomia. On verrattava tyhmään mieheen, joka talonsa hiekalle rakensi. Eli ei rakentanut sen Raamatun ilmoituksen varaa ja Jumalan tahdon varaa. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, sen talon sortuminen oli suuri, sillä se oli hiekalle rakennettu. Sillä se oli rakennettu pois Jumalan tahdosta. Sitä oli rakennettu lihassa. Ei ollut rakennettu yhdessä Jumalan kanssa, Kristuksen edessä nöyrtyen. Ei ollut otettu oppeja Raamatun ilmoituksesta, vaan oltiin otettu oppeja milloin mistäkin, ilmaan hosuen. Ja tässä se talo on. Siitä ei ole kuin seinät jäljellä. Tämä talo on heidän talo, jotka ovat puhdistaneet silloin, kun tämä oli vielä ehjä.
niin tämän talon ulkokuorta, mutta sisältä tämä talo oli täynnä kuolleiden luita ja muuta saastaa. Elikkä näytettiin kyllä ulkoapäin hurskailta ja esitettiin kunnon uskovaa ja tehtiin jopa niin sanottuja hyviä töitä. Annettiin vaikka köyhille ruokaa. Mutta tääkin ruoan jakokin tehtiin vain sitä varten, että me omaa statustamme kiilotamme seurakunnassa ja näytämme hyviltä uskovilta. Ei siksi, että Jeesus niin tahtoi ja korottaisimme hänen nimeään, vaan omaa statustamme. Ja tällaisille uskoville, jotka eivät omassa vaelluksessaan ole nöyriä hänen tahdolleen, Jeesus sanoi, että kuinka te luulette pääsevänne helvetin tuomiota pakoon? Puhdistakaa ensin maljan sisus, eli oma vaelluksenne, niin ulkopuolikin tulee puhtaaksi. Ja silloin se talo ei sorru niin kuin tälle talolle on käynyt. Meidän tehtävä täällä, tärkein tehtävä Kristuksessa, on meidän oma vaelluksemme. Ja kun sen me pidämme puhtaana, vasta sitten Jeesus antaa meille tehtäviä. Ja jokainen tehtävä on täynnä tekoja. Ja ensimmäinen tehtävä on meidän oma vaelluksemme. Ja vasta sitten, kun meidät on todettu kuuliaisiksi, uskollisiksi, tottelevaisiksi ja ennen kaikkea nöyriksi, vasta sitten me saamme muitakin tehtäviä. Meitä ei ole kutsuttu tänne miellyttämään ihmistä, niin kuin palkkapappi tekee, vaan miellyttämään Kristusta. Ja kun me miellytämme Kristusta, me loukkaamme ihmistä, koska me joudumme nuhtelemaan niitä. Ja kun me miellytämme ihmistä, me loukkaamme Kristusta, koska emme vailla hänen tahdossaan. Kiitos, Jeesus. Aamen.